Vierailijoiden pelinjohtaja Erno Tuomainen, vähän erimoinen loppu mitä viimeksi, kun Mansen kohta sitten millä mietteillä? No joo, eipä tässä kyllähän me oltiin katsojan roolissa tänään, että hyvin me lähdettiin peliin ja saatiin sitä sisäpelistä rakennettua ja sitten kyllähän tuossa Hukka ja Eskola näytti meidän tytölle, miten palloa lyödään, niin otetaan sitä nyt oppia sitten, että eipä tässä nyt muuta. Mitä pitää nyt erityisesti sitten jatkoa ajatellen muuttaa? No, kyllä vähän ulkopeliä pitää tarkentaa ja huolellisuutta siihen ja sen semmoista, mutta eipä tässä nyt. Vähän pitää pureskella tätä peliä. Nyt on enää muutama ottelu jäljellä runkosarjan loppuun. Oliko teillä joku tavoite, millä sijalla täytyy olla, kun runkosarja päättyy? No, kyllä meillä rehellisesti se vitossija oli semmoinen niin optimaalisen hyvä tavoite, mutta kyllä me nyt ollaan tähän kuutoseen tai seiskaan, mikä meillä nyt mahtaa tullakaan, niin ihan tyytyväisiä olla, että siitä pidetään kiinni. Jes, kiitoksia. Kotijoukkojen pelinjohtaja Jari Kavernelis, juoksut 18-4, kolmostilanteet 23-11, voidaan varmaan olla kohtuu tyytyväisiä. No joo, kyllä. Mun mielestä ne oli nyt ihan hyvää semmoista raikasta sisäpeliä ja saatiin se pyörimään hyvin, että saatiin tilanteita hyvin ykköskärjellä ja sitten tosiaan Virpi oli tosi kovassa iskussa. Se on nyt selkeästi näkynyt jo harjoituksissa, että sieltä rupeaa läsähtämään ja nyt läsähti sitten ihan kunnolla. Ja samalla sitten tietysti toi Siri, että on aika kuuma pelaaja, että sitä on kiva heilutella sitä piuhkaa siinä, kun on tollaisia pelaajia. Sitten tietysti siellä on nopeita etenijöitä. Joo. Ja ulkopeli oli nyt ihan sillä tavalla, että oli itselle tietysti vähän outo rooli, oli joutunut olemaan siellä ulkopelissä, mutta kyllä sekin nyt silleen pikkuhiljaa, kun rupesi katsomaan sitä, niin loppua kohden rupesi näkemään se kenttä silleen, kun se kuuluu nähdä. Sama juttu Mansella enää muutama peli jäljellä. Kuinka valmiita tässä nyt ollaan syksyn pudotuspelejä ajatellen? No kyllä meillä vielä on niinku tekemistä silleen, että tässä puolitoista viikkoa tai vajaa kaksi viikkoa niinku pudotuspeleihin, niin kyllä me vielä halutaan niinku tiettyjä asioita kehittää. Et meillä on tässä kuitenkin ollut semmoinen pieni flunssa-aalto pari viikkoa, niin nyt me ruvetaan saamaan kaikki kehiin ja sitä kautta sitten päästään harjoittelemaan ihan kunnolla koko joukkueella, niin se tekee varmaan ihan hyvää. Sitten saadaan hyvä silaus, varsinkin nyt nimenomaan siihen ulkopeliin, että kyllähän nyt vastustaja teki kuitenkin ihan hyvin kärjistä tilanteita, että ne täytyy sitten tietysti katsoa vielä, mutta eihän sille voi mitään, jos lyö tosi hyvin, että kyllä siellä oli hyviä lyötejä nimenomaan Raumalla, että näin. Jes, kiitoksia ja tsemppiä molemmille. Kiitos.